Vyö sitä sillä kuokalla vittu kalloon. Opista vaari vai mitä? Ja luodin kestoon. Karhu kattoo fat. Mitä? Mieltä! Psikoseissa. Saat, no niin. Ei! Oot se lovi muuten? En saako mun Sait tommosen. Kiitos. Kiitos. Mitä vittua sä koira? Sä kuolet. Sä kuolet. Sä kuolet. Sä kuolet. Sä kuolet. Sä kuolet. Se näki mut, mä lähden karkuun, niin se luulee, että... Ei. Joo, mä ehtinyt kulman takaa tulla. Yes, Joo, jätkä veti juoksusta. Piirissä ei ketään aina. Joo, al. Joo. Savu. Savu short. Paljon tulee vittu. Oho, 20 tonnia 600. Joo, vitut. Ei vitussa tullu. Miten sinä vitun paska saat noin vitusti? Mitä vittua? Ota Fiina. Mitä? Se on Mystic Peter. Miten sä tommosen ootte saanut? Mistä on iso? Vittu äijä hirnu. Niin sitten se ei saa, tai sit se joka viime... Joo. Se joka viimeisenä bännää, tai joka... Ensimmäinen vaan viimeinen. Meri. Järvi, vitu järvi. Äijä se tuli ihan roadmani. Vittu järvi. No on prismatia. Vittu lopeta tai tapaan. Tiedätkö mitä tuommoiset Oi tehdään? saatan. Tuommoiset tapetaan. No kun Leku ajaa poololla penna, niin se on nainen. Taitaa olla, onpa sinä se sama kuin vihreä. Tuo. Marsjäätelö, patu. Vittu jos tämä hippi kuolee. Vitun ahne paska! Ahne paska vittu! Ei vittu mikä vitun laikti homo paska. Ne on aina yhtä useless kuramulukkuja. Perkele. Nyt! Näkikö joku? Missä se on vittu? Mie guuan tuosta. Mie guuan sieltä. Mie guuan Toi vittu mie guuasin itteni. Hajoks kaikki guut. Vittu minä yritin. Vittu, et minä sinä et saanut. Kuistimontaasi on adjektiivi, mutta kun adjektiivi sille, että meitsi on ihan kuistimontaasissa. Tiedätkö, näin. Ei kun se on paikka. Mitä? Ei. Mitä vittua? Missä sä näet sen batterin taas? Oikealla ylhäällä. Nyt täällä on se ovi. Mitä? Joo niin, ja umpikuja. Two tries left. Jesus. Noni. Mä kuolin aikaisin ja meikä katso. Kun en mä vittu pääse karkuun! Oi! Jätkö meni kattoon? Tässä on joku trap. Ei! Oh! Ei. Molemmille joudut selittämään. Se on ei ollut! Mä en vittu pelaa tarinapelejä, mä en halua pelata niitä. Entäs mä alan uhkaille sua, että et saa ensi viikolla kyytiä, jos et pelaa?